Eikö siis tarkoita moro. Ja tänään olisikin tämmöstä pientä vlogia tai tällään. Mä en pysty lopettaa tätä. Eikö pysty. No, Growtopiassa tulee pelailuihin, ainakin johonkin pelailuihin. Edo. Ja Minecraftissa tulee joskus ehkä semmosia mod spotlightteja tai niinku näin. Vittu mun piti lopettaa tää siis. Mod spotlightteina voisi tulla ihan mikä vaan. Mitä vaan modeja. Laittakaa tonne alas peliehdotuksia, modiehdotuksia. Ehkä serveriehdotuksiakin voi kohdata laittaa mulle. Ja introkin ehkä jossain vaiheessa vähän parantuu. Toi nykyaikainen intro on muutenkin noin aika outo. Mun mielestä se on ihan aika outo. Siis no tää ei oo nyt mun kolapullo, mut siis mä oon niinku kolapullo kädessä niinku näin. Eiku niinku näin. No en osaa tehdä sitä mutta niinku silleen. Vain. Joo.